huomenta. Se olisi aamukello, mitä? 7.30. Tähän aikaan meillä yleensä herätään varmistaa, että lapset lähtee kouluun ja sitten mä lähden sen jälkeen omiin hommiin. Mukulat lähti kouluun ja mä lähdin tänne pesulalle kattelee. Lakanoita lähti koneessa just pyörimään ja peitot on noin pesty jo viime viikolla. Ne täytyisi tänään vielä pyöräyttää tuolla kuivarissa. Tänään täytyy käydä laittaa yksi huone kuntoon, kun on huomenna tulossa majoittumaan, niin pistää huoneita vähän lämpöä päälle ja petaamaan. Ollaan nyt meidän päärakennuksen vastaanottotilassa. Mulla on täällä tätä huoneistomajoitusta ja talo on 51 rakennettu terveystaloksi ja ollut siinä käytössä sitten reilu parisenkymmentä vuotta. Meidän haltuun talo on tullut 2005. Ollaan meidän Jokimäkeillä ja tänne piti olla vasta viikonloppuna tulossa seuraavat. Tuleekin tänään extempore vieraita ja tää piha oli ihan hirvittävässä kunnossa. On edelleen. Käsitöiksi menee, mutta enköhän mä tämän saa kuntoon ja asiakkaat sisälle. Sillä täällä kyllä viihtyy ympäri vuoden. Joo, nyt olisi jokimökit pedattu tämän päivän vieraita varten, niitä yllätysvieraita varten. Ja kyllä se aina, vaikka aamulla tuntuu, että ei ole mitään tekemistä, niin kyllä se sitten päivä menee juosta sinne tänne, kun tulee näitä tekijöitä, mitä ei ole sitten ajatellut aamulla. 7:30. Eiköhän tästä nyt sitten voisi lähteä kotiin päin ja syömään iltapalaa ja huomenna sitten jatkaa. Se olisi varmaankin mankelointipäivä huomenna tiedossa.